Tänään me jutellaan viranomaisten toiminnasta osana monia ikäviäkin asioita, kun esimerkiksi vanhempi päätyy tekemään jotain kamalaa. Olen seurannut Perheiden parhaaksi ry:n ja Isät lasten asialla ry:n kautta näitä muutamia epätoivoisia ihmisiä, jotka ottaa yhteyttä meihin, ja tiedän itsekin, miltä tuntuu olla pitkään sellainen tyhjä kolkko-olo, kun ei saa apua ja lakia ei noudateta. Rakastat omia lapsias, oikeus ei toimi, lastensuojelu kirjaa mitä sattuu, ja mä kerron tässä nyt vähän tästä taustalla olevasta viranomaisjärjestelmästä, joka ei todellakaan nyt toimi enää Suomessa niin kuin sen pitäisi. Eli jos sinä luet jostain surullisesta perhesurmasta lehdessä, ja ne on semmosia, jossa kansakunta usein pysähtyy, yksityiskohdat aina salataan, poliisi ei kommentoi. Kaikkia ihmettelee, että mitä siellä tapahtuu, ja me tiedetään näistä viime vuosien surmista. Oulun äiti, joka murhasi 2 lastaan siellä virroilla, oli, että isä meni sekaisin ja toinen lapsista kuoli. Suurpelto Espoossa 2 vuotta sitten. Helsingin näitä Latokartanon tapahtumia, missä taas lapset sitten kävi toistensa kimppuun. Ja näitä on tosi paljon murheellisia myös, missä naiset sitten tekee myös miehille jotain, kun mies on saanut ne lapset. Ja niitä on ihan murhapoltoista erilaisiin kamaluksiin. Ja se, mikä tässä systeemissä mättää, on viranomaisten se työkulttuuri, viranomaisten asenne. Se, että kuvitellaan itsestä liikoja. Vanhemmat ja perheet ollaan totuttu viime vuosina näkemään vain tämmöisenä riskikeskittyminä, mikä ei niin kuin ole mitenkään tämän niin kuin lainsäädännön tai ihmisoikeuksien tai reiluuden tai etiikan mukaista. Viranomainen kuvittelee aina, että heillä on mukaan se oikea tieto, kun me taas nähdään, että se on ihan pielessä. Poliisi ei osaa profiloida. Lastensuojelu sitäkin vähemmän. Mutta nämä niin kuin vähän koulutetut ihmiset kuvittelee tosi paljon. Ja me tiedetään, että kun joku huostaanoton valmistelu esimerkiksi alkaa, niin siellä saattaa olla kymmeniä viranomaisia taustalla. Ne saattaa tehdä ihan perättömiä kirjauksia. Siellä puhelimet soi, meidän lähteet kertoo, että siellä saatetaan jopa tehdä tosi rajuja tietosuojarikkomuksia. Siellä käydään katsoa tietoja, niin tulkitaan niin, että ei-ammattilaiset katsoo terveystietoja, tekee ihan hepposia päätelmiä. Sitten ne hepposet virheelliset tiedot, päätelmät menee eteenpäin. Sitten tulee sen niin kuin itseä vahvistava mekanismi. Virheet monistuu. Kukaan ei soita. Kukaan ei vaivaudu ottaa sitä asiakasta mukaan. Saati niitä lapsia, että hei, miten teillä menee? Ei kohdata ihmisenä enää ketään. Me viranomaiset tiedetään. Me tämä osataan. Nämä on salaisia juttuja, ei näistä saa puhua. Sitten se on ihan täyttä, mitä mä sanon, niin kuin tekis mieli sanoa, ihan roskaa. Ja niiden analyysit ja kirjaukset. Niillä ei ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa usein. Sitten ne lapset saatetaan viedä. Kiireellinen sijoitus täytäntöön pannaan vastoin sitä lakia. Ei kartoiteta sukulaisia, ei kartoiteta, että olisiko se toinen vanhempi vaikka terve, tarjoaa hyvän kodin. Ei katsota tuttuja, ei ketään. Ne viedään, ne lapset, näitä videoita on, missä ne poliisit jahtaa tuolla pihalla. Pakkasessa lapset ja vanhemmat jostain karkuun, heidät kaadetaan jopa. Nämä on väkivaltatilanteita, viranomaisväkivaltaa, traumatisoivaa sellaista. Sitten se välinen päättyy näin, että lapsi on ikään kuin pelastettu.
mutta väline päättyy sitten näihin perhesurmiin. Ja mä seuraan nytkin muutamia tapauksia, missä viranomaiset keskustelee kaiketi, että laitetaanko vankilaan tämä ihminen tai syytteet tai mitä sitten milloinkin. Ja nämä on tosi surullisia tarinoita. Me tullaan kertoa näistä lisää, mutta se mitä te luette lehdistä, niin se on vaan se jäävuoren huippu. Siellä on tosi paljon parannettavaa. Asiakaslähtöisyys. Kaksi vanhempaa, kaksi kotia. Lasten ja ihmisten oikeudet. Kiitos.